Toimii. No niin. Toivottavasti. Joo. Vittu, akut loppu. On järjestetty nyt lukumäärissä 4. kerran tätä tapahtumaa. Ensimmäinen kerran tapahtui pienessä porukassa Vuokon ja Jaken ja Maxin toimesta erässä asunnossa tuolla Teeriniemellä päin, jossa ei oltu suurin osa meistä mukana yllättäen. Seuraava sitten muutaman vuoden jälkeen sitten järjestettiin tämmöisessä pienessä yrityksessä 5 vai 6 henkilön voiman. Vaihtelevasti. Meillä illan vierailijat oli kans silloin. meitä taisi olla. Me oltiin 6-7 varmaan. Joo. Ja nyt sitten se 3. kerralla päästiin ihan tämmöisiin oikeisiin tiloihin. Jopa kansainvälisiin. Ja niin ihmisiä tuli niinku muualtakin jostain kumman syystä tähän niinku tilaisuuteen. Ja nyt mä oon tosi onnellinen, että tuli näinkin paljon. Viimeksi oli muutama enemmän, mutta nyt oli valitettavia tilanteita, että ihmiset joutuu perumaan lopussa, että valitettavasti kävi näin. Missä se toinen pitkä tukka? Muista tapahtumista tuttu juoma hauki sitten tähän niinku viralliseksi niinku tapahtumajuomaksi. Elikkä joissain tapahtumissa juodaan jotain muuta, mutta meillä on täällä Vaasassa tämä hauki näin rannikolla ja vesistöjen ihmisinä kun ollaan. Niin Miten se ruotsiksi lausutaan? Jedda! Jedda! Joo, det är jedda. Käykö ruotsiksi? Älä lyö päätä sian päälle. Noniin. Raimo! Sian